Remo täällä. Mikäs ihmeen kummajaisvideo tämä on? No, saattaa olla semmonen, jos olette olleet poissa mun katsojalistolta, niin sanotaanko viimeiset pari kuukautta. Kun siinä välissä ette ole kiinnittänyt huomiota giveawayhin tai siihen 600 videon erikoisvideoon, jossa siis tuli tieto siitä, että mä todellakin tekisin tämän videon ja vielä muutaman muunkin. Ja tässä siis kyseessä oli tämä Slime 2 vetäminen minun omasta näkökulmasta, omasta perspektiivistä, omasta uudelleen muistojen elämisestä. Jotenka jakso 1 on siis ensimmäinen 8. Mustalinna, ja mähän aloitan tämän. Voisin kertoa ennen tuota videota vähän päällimmäisiä ajatuksia tästä jaksosta, mikä oli semmonen, että kun mä Sly 2 pelasin vasta viimeisenä niistä kolmesta ensimmäisestä, niin tää eka jakso tuntui kyllä vähän semmoiselta tutoriaalin täyteiseltä, että ohjeita oli, ohjeelta sateeli sieltä täältä, aina siihen toiseksi viimeiseen tehtävään tässä jaksossa asti. Operaatio oli vasta semmonen, että siinä vasta mentiin täysillä, mutta muuten, niin tää oli semmonen, että opeteltiin pelaamaan vasta tätä peliä, mutta kuitenkin, niin vaikka ne tehtävät on aika helppoja tässä, niin kaikista kuuleinta siistiä tässä jaksossa oli se, että oltiin Pariisissa, oltiin semmoisessa ympäristössä, mikä oli tässä pelissä oikeastaan ainutlaatuinen. Sinne palattiin tietysti 8 jakson lopussa, koska spoiler alert, jos ette todellakaan tiennyt, tosin kaikki kyllä mun mielestä pitäisi tietää tässä vaiheessa. Niin muuten, niin tää premise tässä jaksossa oli semmoinen ainutlaatuinen, koska, ja Dimitri myös, koska Dimitri oli ainoa pahis, niin kuin, joka sai pääasiallisesti, jos mietitään tässä, lukunottamatta tästä 8 jaksoa, niin vaan yhden jakson, yhden täyden jakson. Jotenka täällä oli vähän tämmönen ainutlaatuinen maisema ylipäätään. Ja tää on vaan niin siistimestä. Joten Sly 2 ykkösjakso, Mustalinna, tästä näin. Käytin suhteita saadakseni tiedot Claw Gangin paikallisesta operaattorista, Dimitristä, eräänlaisesta alamaailman julkiksesta, joka on yhtä kotonaan taidepiireissä kuin takakujien rikoksissa. Vaikea kuvitella oikeesti. Hän oli kerran intohimoinen taideopiskelija, joka kehitti omaa visionääristä tyyliään. Joo. Valitettavasti taidemaailma ei ollut valmis hänen kineettiselle estetiikalleen. Joten hän antoi mitä ne halusivat ja alkoi väärentää mestariteoksia. Hänen tapansa rangaista huonosta mausta. Täydestä menee. Nyt Dimitri pitää yöklubia länsirannalla. Jyskyttävä musiikki, valoshowt ja aavistusvaarasta houkuttelevat nuorta muotitietoista yleisöä läheltä ja kaukaa. Ja jossain täällä on piilotettuna Clockworkin pyrstösulat. En tiedä, mitä Dimitri aikoo tehdä Clockwork-osalla, mutta ne suunnitelmat tuhotaan tänä yönä. The Black Chateau. Chateau. Ei oo castle, koska nyt ollaan Ranskassa. Yksi klassisimmista myös näistä musiikeista, sekä siellä yökerrossa muutenkin, ja sitten tää taustamusiikki tässä. Kuulen jo kilinän. Sly 3. näkyy ne kellonajat aina tässä jaksanossa, tässä ei. Jotenka se, millä mä aloitan tänne, nyt sitten, kun ollaan ekaa kertaa turvatalossa ja paikan päällä, 1%, jihuu. Ja varasverkossa on 3 tämän pelin käytännössä melkein huonointa tehostinta. No okei, liekkinyrkit on ihan hyvä. Mutta muuten, vain Slylla pääsee pelaamaan, hei mikä konnakohta tää nyt sitten oli. Mutta kun painan X, niin sitten alkaa se animaatio, niin mä sanoin tähän alkuun, että se millä mä aloitan tänne on etsimällä pullot. Siihen voi mennä vartti, siihen voi mennä enemmänkin, mutta mä otan ne pullot ensin ennen kuin mä menen yhteenkään tehtävään missään jaksossa, missään tässä pelissä. Pullot aina ensin. Joo, mene sinne ylös, tiesi, että meet sinne. Mene nyt vielä, vähän nopeammin. Ja sitten radiokikarit esiin. Oikeasti, Bentley, yökerron putsaamisesta tulee tosi hauskaa. Jaan kyllä intosi, mutta silti ennen keikkaa meidän pitää tehdä vähän tiedustelutöitä. Mitä sulla on mielessä? Mä
lensin turvapaikkaan erikoisantennin auttamaan ekassa keikassa. Dimitrin satelliittisysteemiin murtautumisessa. Mä latasin tehtävän aloituskoordinaatit sun radio. Pullokuvassa. Mene siihen paikkaan, niin mä annan sulle tarkemmat ohjeet. Olen jo menossa. Oikeesti, et kylläkään. Pulloja näkyvissä. 30 siis. En mene tonne kyllä ennen kuin ne on hoidettu. Ja nyt tässä kun tää pullo hommelus on liikkeellä, pitää tässä heti sanoa. Tutoriaalit vauhdissa. Sillä kolmosessa olisi tullut niitä ympyröitä, jotka ei mennyt sinne päin. Joo, Bentley, shut up. Se on kyllä harmi, että tässä kakkosessa niin ei pysty näkemään näitä tehtävien nimiä, kun vasta sitten zoomailemalla tästä kunnolla. Mutta sitten mitä mä olin sanomassa niistä pulloista, jos ei Bentley nyt taas keskeyttäisi mua joltain tutoriaalilla, on se, että kun tässä ykkösjaksossa nyt varsinkin tää on aika paha, kun tuossa on keskellä tuo iso möhkäle, jonka yli ei pääse millään, koska se on vaan ylitse pääsemätön. No en mä tiedä, kai se jollain megahypyllä, jollain latauspukilla, jollain PS2:lla pääsy yli siitä. Mutta muuten niin idea tässä on, siis tässä ykkösjaksossa mennä niinku sektoreittain tää läpi, että ne pullot löytää siellä ilman mitään tutoriaalivideoita mistään YouTubesta. Ja nyt musta viimeinen kerran, kun mä oon pelon tätä slaita, niin sit on kyllä jo aikaa, jotenka en mä nyt välttämättä muista, missä ne kaikki on. Jotenka, jos tässä on tää eka sektori, mikä on just tää yökerron etuala. Ja tähän varmaan on kannattavaa nyt sitten laittaa täältä musiikin äänenvoimakkuus aika alhaiselle. Sanoisin, toi on varmaan ihan hyvä efekti ja äänenvoimakkuus pitää täysillä, että kuulee sen kilinän. Ai niin, tässä pitää painaa X. Noniin, valmis etsintään. Tässä tulee vähän kelausta. Video editti. Yksi. Kiinnostavaa! Löytämäsi viesti näyttää olevan jokin vihje. Mä tulkkaan sen täällä turvatalossa. Yritä sä sillä välin löytää lisää vihjeitä. Käytännössä kopioitu slai ykkösestä toi. Ja kaksi. Se, millä tässä pelissä niinku pystyy niitä tehostimia ostaa, niin on ylipäätään se, että vaan yksinkertaisesti ryövää jokaisen vartijan, joka matkalle tulee, jolla näkee olevan sen arvoesineen, koska siellä sitä rahaa oikeasti kertyy tässä pelin varrella ihan mukavasti. Harmi, kun ei ole sitä liitovarjoa, niin ei mitään haju, miten pääsee helposti paikasta toiseen. 3, 4. Hei, tämän piti olla stealth game. Mitäs teet? Yhtäkkiä sulla on 3 hiirtä kimpus. Tommosia kunnon frenchmaneita. Ihan kuin joku Ratatouille. Aha. 5. Kuulen kilinää. 6. Kuulen kilinää. 7. 8. Oh, siellä ei oikein näkyy. Ei tarvinnut edes kuulla kilinää, kun näkyy saman tien valmiiksi. Ja näkyy. Näkyvillä. Se on ihan jees, kun tässä alussa niin ei oo mitään taskulappuvartijoita missään, kun ei oo edes käynyt ekaa tehtävää tai mitä. Täällä on näitä ihme pronssisormuksia, pronssikampoja, pronssikelloja, kaikki on pronssia vielä tässä vaiheessa. Nyt ollaan tultu jo vähän enemmän tänne taka-alalle tässä. Tää ei oo enää niin etualaa. Yökerron etualaa, täällä on käytännössä, no, eihän sinne pääse täältä, niin sä näytät tosi järkevältä. Urpo. Onks tää niinku joku bug, etten sanois, ei mun tarvi kyllä mennä mihinkään, mä hoidan ton saman tien. Näin. Aha, nyt mä oon siirtynyt jo pikkuhiljaa tänne yökerron takaa sisäänkäynnin kohdalle. Tästä pääsee suoraan ylös, älkää uskoko mitään, mitä se näyttää. 14. Onko mä nyt menossa tänne taka-alalle? Ei, mä kierrän tonne lopuksi vasta. Oho. Ekoja trofeja jo pikkuhiljaa. Katoilla ei ole vielä ketään tässä ekossa tehtävässä. Kyllä tää on kyllä niin helpotettu. Tässä ekassa jaksossa on varmaan kaikista helpointa löytää nämä pullot kaikista. Mä näen sut. 1/2. Jossain piilossa. Mä lähestyn ja sä oot siinä. Mä näen sut jälleen.
Tosin tämä ensin. This is a stealth game, you remember? No, lopetas nyt se ihmettely. Täältä tullaan. Aika perusteellinen paikka pilottaa aina pullot johonkin kärkeen, missä ikinä milloinkin. Mä näen sut. Tuo on seuraava kohde. Tässä lai kakkosessa mainittiin muuten sana kohdevalo varmaan miljoona kertaa, mutta lai kolmosessa muistaakseni vaan ehkä 2 tai 3. Kuuluu. No. Hei, please. Hei, me maluttaa passua, sulla on arvoja sinne. Hei, tuolla pullo. Tää oli just niitä käytävä pulloja. Tuo oli varmaan pahin pullo tässä koko pelissä, mä muistaakseni. Tuo oli niin sneakisti pistetty tommoseen ihme tunneliin. Mä kuulen taas kilinää. Se on tuolla. Mennäänpä sinne täältä. Tuolla takanakin on myös. Palas nyt 24. Näillä veneillä on kyllä aika paljon. Onhan sekin myös jonkunlainen tai taktiikka kiertää niinku ulkokautta ja ottaa kaikki mitkä on niin sanotusti ulkopuolella ensin ja sitten vasta niinku sektoreiden ulkopuolella ensin ja sitten vasta keskittyä sinne mitä on sisällä. Mut mun mielestä se on vähän vaikeampaa kun tää et käy läpi koko hoidon vaan. No. I see. Viilos. Seuraavakin kilinä kuuluu jo. Eikö ne viimeiset 4 ole tuolla muurien sisäpuolella, että taitaa olla aika matkata tänne jo. Täällähän on kasaa näitä. 3 enää. Kilinä jatkuu vieläkin. Ja täällähän näyttää olevan kaikki hullut. Ihan niinku kohta sillään napattuna. Jotenka ei oo niitä aarteita muuten vielä missään, niin ne aarteet on mahdollista. No nyt on kaikki vihjeet, mutta me emme vielä tiedä holvin sijaintia. Etsi vain, sen on oltava jossain sisällä. Okei, mä unohdin. Bentley sekoitti mun ajatukset ihan täysin, mutta mennäänpä siihen tehtävään. Ja yksi tuttu bugi, mikä oli Sly kakkosessa, mutta ei kolmosessa, on tämä, että hattu pois päästä. Sly, sun pitää hakkeroitua Dimitrin viestintäsysteemiin, jotta me päästään käsiksi tietokantaan. Miten mä sen muka teen? Ensin sun pitää päästä ton tornin huipulle. Sitten suuntaa satelliittilautanen turvapaikan antennin suuntaan. Jos sä haluat kiivetä, hyppä ja tartu kiinni ympyränäppäimellä. Oho. Yritä kiivetä putkea pitkin. Selvä. Hyppään ja painan ympyränäppäimellä. Hoituu. Tässä mennä upsista. Tässä lai kakkosessa ei ole väliä, koska se mitä? Vaikuttaa helttiin? Oh shit. Totta ihan avuttomia. Niin, tässä vaiheessa vasta muistaakseni vasta 3 kertaa mainittu tässä pelissä tämä hoito. Mä oon heijastanut hologrammimerkkiä tärkeiden kohteiden tuntumaan. Kun lähestyt niitä, paina ympyränäppäintä käyttääksesi esinettä. Että ympyränäppäintä. Joo. Tää eka tehtävä pelissä on niinkin vaikea, kuin paina ympyränäppäintä tasan 3 kertaa. Jos haluat, niin voit painaa useamminkin. Niin kuin nyt painoin juuri äsken, mutta ettehän se sitä saa mitään tietoa. 3 näppäimellä. Ei. Kohti seuraavaa kohdetta. Vielä yksi jäljellä. Aktivoi varasnaamiosi L3-näppäimellä löytääksesi vikan lautasen. Kiitos tiedosta. Katolta näkee aina parhaiten. Sä sanoit sen tyyliin joku silloin viimeksi, kun sä puhuit jotain. Sä voit kävellessäsi painaa. Hei. Keikka suoritettu, Bentley hiljaa. Mutta varo, sillä lähellä olevat partiat kuulevat. Bentley keskeytetään kohta akuardisti. Homma jatkuu. Mä lataan tietoja Dimitrin keskusyksiköstä. Yössä se hoituu. No, mihin me tästä jatketaan? Seuraava hommasi on murtautua yökerholle ja ottaa tiedustelukuvia Clockworkin pyrstösulista. Sisään sä pääset hiipimällä maanalaisen viinikellarin kautta. Okei, mä lähden kellariin.
Se on samalla sitten myös hiirikellari, kuten muistatte. Ja on kyllä niin loistava tämä tehtävän nimi. Yksinkertainen, yksinkertaisesti kaunis. Hei, mä oon tässä näin. Hauska nähdä, pikkukam. Noi rotat taitaa vartioida tietä tän viinikellarin läpi. Bentley mietti, että sä saatat tarvita apua niiden hoitamisessa. Kuulostaa hauskalta. Sä ja mä, selkä selkää vasten. Todellakin. Alakynnessä. Varman tappion edessä. Täydellistä. No niin, Kamu. Ruvetaan töihin. Aha. Onks täällä kenellekään arvoisin, että no vitsi, tuolla olisi yksi tuolla. Mä pystyn mitenkään sniikkimään läpitte täältä. Kun toi möri sotkee kaiken. Tästä näin. No ei sit. Pelätkää möriitä! Möri vaan hoitelinen. Odotas, Lai. Anna, kun mä lasken noita tankoja. Mitä, enkö mä pääse painelemaan kaikkia... No niin. Päästäksesi yli sun on tehtävä tupla hyppy. Hyppää X-näppäimellä. Paina sitä uudestaan ilmassa liitääksesi pidempään. Näyttää siltä, että sä jatkat tästä yksin. Ah, tuttu homma. Kiitti avusta. Eipä kestä, Kamu. Voisin sanoa, että suorastaan tietäväinen tuo möri näitten ohjainkomentojen kautta. Ei. Ai, ei, ei. Tää pitää varoa. Ryömi pyytien alla ja kierrä sen taakse. Tää on niin stealthia. Tää on niin hienoa. Tää on paras aspekti tässä pelissä. Häh, eikö se kato ees tänne? Mä en edes tajuu, koska ei se valo jotenkin... Mä en hahmota sitä valoa. Onks mä värisokea tai jotain? Tää tuuletuskanava vie Dimitrin yökerholle. Paina ympyrä näppäintä ryömiäksesi. Sammuttaaksesi keltaiset laserit. Sun pitää hoitaa toi vartija. Hiivi sen taakse ja paina kolmionäppäintä lyödäksesi sen ilmaan. Ja sitten neliönäppäintä viimeistelläksesi... Yes, I know. Taju, toi hiipimisisku toimii vaan, jos sua ei ole nähty. Odota, että tyyppi eka kääntää selkänsä ja anna palaa! Annoin kaipa sitten palaa. Mitä jos en tulisi nähdyksi? Siellä on arvo esinekin. Jos joudut tappelun rottien kanssa, hiipimisisku ei auta. Se on no. Hiipimisliike. Ahaa! Toinen ilmassa... Totta kaikki urpoja. Four in a row, wow, that was badass. Joo, tiedän, että tuolla on tommonen salainen sisäänkäyntireissu, mutta eipä siitä sen enempää, koska nyt päästään ottamaan ensimmäiset tiedustelukuvat, joita Sly kolmosessa ei otettu kuin yhdessä tehtävässä. Mutta tässä otetaan joka ikisessä jaksossa. Se on jihu-meininki. Mene ikkunoille ja ota pari tiedustelukuvaa. En mä pysty. Näpäytä R3-näppäintä, eli klikkaa oikea analogisauvaa valitaksesi radiokiikari. Milloin ne tulee? Kamera on jo valmiina. Ei ollut äsken. Ei oo vieläkään. Vai, zoomaa oikealla analogisauvalla kuvauskohteisiin. Hei, please. Ota kuva R1-näppäimellä, kun olet sihdannut. No nyt ne ohjeet on siellä. Kiitos. Dimitri! Toi on kohteemme! Dimitri! Ammattimainen kikolo ja väärentäjä! Kikolo! Joo! Tuo generaattori näyttäisi antavan sähköä turvajärjestelmille! Joo, please, älkää räjäyttäkö tätä. Nerokasta! Dimitri käyttää Clockworkin pyrstösulkia painolaattoina. Eikä ne koskaan kulu loppuun. Loputtomasti väärää rahaa. Eiköhän se riitä, Sly. Kolme kuvaa. Palataisin turvapaikkaan, niin kehitetään suunnitelma. No niin, ensimmäinen diaesitys. Jihuu. Nautin tästä.
Kuvat ovat synkeä muistutus siitä, mitä kaikkea nykyaikainen varas joutuu kohtaamaan. Kohdevaloja, vartijoita, yhdessä ne tekevät suoran hyökkäyksen mahdottomaksi. Tämän ongelman ratkaisemiseen mä tarviin lisää tietoja. Ensin laita tämä mikillä varustettu taulu Dimitrin toimistoon. Sitten voimme kuunnella hänen viestiliikennettään. Sitten, jos näet pomomiehen, varjosta sitä. Me voidaan oppia jotain sen liikkeistä. Kun tiedämme kaiken mahdollisen, ne Klakverkin pyrstösulat ovat meidän. Tämä on hyvä, kun tässä Lai 2. Noi dia-esitykset kuulostaa jotenkin paljon paremmilta, kun niillä ei ole sitä taustamusiikkia siinä takana. Ne kuulostaa realistisemmilta. Eipäs myydä vielä mitään Antiolla. Jotenka first mission. Bentley, hiljaa! Let's do this shit! God damn it. Oi, ensin kuitenkin. This is a stealth game, you remember. Ja siitä ensimmäinen kultainen jutska. No, mä halusin ottaa se maalaukseen ja mennä pöydän alle. Sly, mä onnistuin varustamaan tämän väärennöksen mikille. Tosi vakuuttava. Sun pitää hiipiä Dimitrin toimistoon ja vaihtaa se aidon kanssa. Siistiä. Mekö voidaan siis kuunnella sillä sen keskusteluja? Kyllä vaan. Mä ajattelin, että olisi hyvä olla korva sisäpuolella. Mutta olen varovainen taulun kanssa. Pienikin vahinko voi pilata sen. Elikkä ei yhtäkään iskua sallita, kuin ei myöskään takaisin matkalla. Elikkä sitä myötä sitten, niin ei kannata ottaa sitä osumaa, koska muuten... Tö. You know what I mean. Varoitus! Jos sä poistut alueelta, sä jätät keikan kesken! Joo. Ja taas on aika löysää jutskaa. Ja eihän tässä nyt niin tarvinnut hiipiä, kun voi vaan hyppiä. Ne hiiret, täällä on kyllä eeppisiä noi siivooja hiiret. Kaavakuvan mukaan tuo ovi on lukittu sisäpuolelta. Ei se mitään. Olen aina pitänyt haasteista. Hyvä, koska epäsuora reitti kulkee. Ylhäällä tuota ilmastointiputkia myöten. Tää on hyvä, että just tässä tämän pelin alussa, niin tää muistuttaa meitä kaikkia siitä Sly ykkösestä, kun yhdestä osumasta käytännössä kuoli yleensä, ellei ollut hevosen kenkiä. Niin nyt tässä ei saa ottaa yhtään iskuja, kun väistellään noita kaikkia lasereita ja kohdevaloja ja sun muuta hauskaa. Mut onhan nää nyt aika helpot nää laserit vielä tässä vaiheessa, suhteessa siihen, mitä vielä saattaa olla luvassa. Tässähän Dimitri hoitelee sitä samaa hommaa kuin mitä Sly 1:ssä, eli tulee vaan yhtäkkiä kuulutus tämän jakson pomolta josta, että mitäs kaikkea ihmeellistä. Tässä tarvitaan korkeaa matikkaa, mutta Dimitrin holvin koodi lienee 231. Se sanoo ton korkean matikan jutun myös Sly 1:ssä jossain holvin kohdalla. Tää tyrmäyssyöksy, niin lähtökohtaisesti se on kyllä, varsinkin taskulamppuvartioita vastaan, niin tässä alussa aika tehokas, kun ei oo muita parempia liikkeitä. Mutta joo. Hyvää työtä, Sly! Mikki on paikoillaan! Jos sä onnistut saamaan alkuperäisen maalauksen mulle ehjänä, niin mä voin myydä sen mun internetkontaktien kautta, ja me saadaan tonneittain rahaa! Itse se olisi kyllä aika hienoa, jos saisi oikeasti tonnettaa, mutta ei tässä saa vaan se hikiseen 400, oliko se nyt 412. Ja sitten taas väistellään näitä herroja hetkinen.
päästellään itse asiassa kaikkea muutakin, koska 400 on aika paljon, sillä saa jo yhden hyvän tehostimen. Yli 400 arvoisia aarteita ja tukku vasta ehkä kolmosjaksossa. Taskulamppuvartioita! Jos sut nähdään, sä voit juosta karkuun pitämällä R1-näppäintä pohjassa! Niin, tai sitten käyttää tyrmäyssyöksyä, koska mulla nyt sattuu olemaan sellainen. Aha. Olen maassa. Joo, ei. Se on hyvä, kun se ekassa tehtävässä oli niinku kaikki pikkuvartijat joka paikassa. Ja nyt ei sit niinku oo ketään missään. Mä katos ryöstän sut. Ai että, mitä riskaa, veliä. Mutta mä oonkin tämmönen riskiteikkeri. Oi että, 400 rävähti just niinku... Eipäs vielä. Ollaas vähän ahneita. Kultasormus slai kolmosessa ainakin oli, muistaakseni, 70. Ja näin! Ja sen oli 232 vaan. Mitä mä muistin, että se olisi ollut jotain 400 tai jotain. Okei, sitten ne aarteet. Missäs ne nyt olikaan? Eikö ne ollut kaikki tuolla yökerhon... No, tuolla noin. Ja nyt kun tää tehtävä oli sitten valmis, niin kaikki pikkuvartijat onkin yhtäkkiä joka paikassa. Kun tulee turvatalosta ulos. Eikö sä liiku ikinä? Ja muistakaa, että tässä pelissä on siis hirveä kasa trofejakin vielä. Noista erinäisistä tehostimien ostoista, koska tässä pelissä nyt muuten ei ole mitään uudelleen pelaamissisältöä itsessään, niin... Ymmärtäähän sen, kaikilla on arvoesineitä. Siis oikeesti kaikilla on. Ja täällä on ainakin ensimmäinen aarre, otetaan se tästä messiin. Jos saat tuon taideteoksen turvapaikkaan ehjänä, me myydään sen netissä tukusta rahaa! Noniin, sentään vaihoit tukun, tai siis tonnin tukkuun nyt tällä kertaa. Ja mahdollisimman suoraan reittiä turvatalolle. Näin, siinä ensimmäinen. Mä en sit taas muista, että missä ne kaikki oli nyt. Aika haramillista. Sulla on jotain. Juu, tuolla nyt ainakin on yksi aarre. Mä otan sut pois ensin sieltä ja haen tämän pikarin siitä nyt sitten takakautta. Oh shit, se on taskulampuvartija. This means business. Se oikein seuraa mua. Siitä seuraava. 2/3 hoidettu. Olisiko sitten vielä jotain? Se on kyllä harmi, että mitään noita aarteita tai vastaavia, niin ei oo Sly kolmosessa. Eikä siinä ollut pullojakaan. Ja jotkut sanoo, että siinä on enemmän sisältöä kuin Sly kakkosessa. No, se on se sidottu tähän tarinaan niin vahvasti. Sen takia mä oon täällä just tätä pelaamassa, enkä sitä. Nyt tois käyttöä varjovoimalle. Silti onnistui. Tää ryöstöominaisuus on kyllä mun mielestä niinku varmaan paras uusi ominaisuus, minkä ne kehitti tähän Sly 2. No niin, tuolla oli se viimeinen aari. Kyllä mä muistin, että niitä oli kolme täällä. Kadotinkin sen oikein hetkeksi silmistäni. Kato, sä oot mennyt samaan suuntaan kuin mä. Miksipä en ryöstäisi sinua. Ja näin, kaikki aarteet hoidettu. Mitäs niistä tulikaan nyt sitten oikeastaan? Tämmösen verran kamaa. Tässä ei ole mitään noita aikarajoitettuja vielä tässä. Ykkösjaksossa, kattokaatte, niin nää nyt oli vähän helpompia. Joten nyt ei tarvi keskittyä muuhun kuin tehtäviin. Mä sieppasin just sähköpostin Dimitriltä. Se on komentanut vartijansa soittamaan laivan kelloa, kun rannikko on vapaa. Vapaa mihin? Siitä mä en oo varma. Soita kelloa ja seuraa sitä ilman, että se huomaa. Ehkä me saadaan selville, mitä se piilottelee. Jos täällä Dimitrilla on huikeet teknojutut käytössä, niin miksi ihmeessä käyttää jotain tommoset ihme kelloa? Miksi joku vaan soita sille? Okei, mä seuraan sua. Ja tottakai katoilta ainoastaan, koska se kattelee taaksensa. Käytännössä jatkuvasti. Unohin muuten laittaa musiikin taas täysille, mutta kyllä sen aina jossain vaiheessa muistaa. Stakeout mission. Näkeekö se mut tolta korkeudelta jo? Muistaakseni taitaa nähdä. Oikeesti se ois kyllä nähnyt mut tolta etäisyydeltä. Vitsi, tuolla ois kyllä arvoesine. Totta kai, no tosin Dimitri kävelee vähän nopeampaa kuin mitä
tavalliset vartijat, mutta muuten niin ei se kyllä tuota tarvitse kiinni saada, kun se kääntyy vaan koko ajan taakse, pääsee muuta hauskaa. Ei oo totta, 2 vartijaa, joilla on toi... Okei, seuraava kerros kääntyy takaspäin, niin no niin, mä käyn hakemassa vähän arvoesineitä. Aina kiva tehdä vähän rahaa tässä sivussa. En mä tuota toista aihe enää ryöstää, Dimitri on liian nopea. Ole ovela. Sä et pysty näkemään vesitornista, mitä Dimitri tekee alhaalla. Laskeudu lähemmäksi. Okei. Toi ääniefekti on niin paras. Hyvin varjostettu, Sly. Sillä ei ollut aavistustakaan, että sitä seurattiin, kun se kirjoitti koulutus. Ei niin, koska Dimitri on ihan tyhmä, se on aivoton. Tuo ovi taitaa johtaa yökerron vesipumpulle. Tästä voisi olla hyötyä keikalla. Aha, sitten paluu turvatalolle. Siinä on katsokaa mörinkeikka, ison mahtavan mörinkeikka. Ja mä ryöstän sut, joten käydään tekemässä vaihto. Niin iso möri pääsee kehiin. Brutal. Miksei Sly kolmosessa muista? En muista, että ois ollut kauheasti tätä efektiä siinä. Tää näyttää niin loistavalta yksinkertaisesti, tää mörin hiipiminen. Pystyykö tässä jo ryöväämään näitä? Ei pystynyt. Aika... Mä en edes muistanut tota. Se heitti se kaikista neljästä ja ympyrästä. Murray, sun täytyy nyt palata vesipumppuhuoneeseen. Onko se ollut siellä joskus aikaisemminkin? Juku, enpä tiedä. Miten mä noi laaserit ohitan? Sä voit rikkoa virtalähteen heittämällä sitä jollain. Tee tömistelyliike ympyränäppäimellä lähellä jääkonetta poimiaksesi jääpala. Se on se maaginen näppäin. Heitä jääpala kohti virtarasiaa painamalla neliönäppäintä. Paina ympyrää poimiaksesi jotain ja neliötä heittääksesi. Tajusitko? Mitä mun pitää painaa, että sä vielä toistaisit tuon, mitä äsken sanoit? Aha, enemmän kuin yksi. Muistaa tää Sly 2, kun tässä ei ollut jätinvoimia ennen tota... Oliko se nelosjaksoa vai vitosjaksoa, niin... Joo. Liikkuminen oli aika tuskallista. Onneksi oli Sly 3:ssa jo niinku käytännössä saman tien. Mitäs tästä pääsee läpi? Tosta noin... No niin, annas... Tulkaas tänne! En mä sua tarkoittanut heittää. Antti, tulla seuraava. Ai, tulee vaan nopeammalla tahdilla. Se taisi olla viimeinen. Ei kun vielä yksi. Ok, no ei sitten. Semmonen oli tämä tehtävä. Ja sitten diaesitystä. Juhuu. Okei, kamut! Mä tein suunnitelman Clockworkin pyrstösulkien varalle. Mutta ensin meidän pitää hoitaa pari hommaa. Ensin Slime pitää kääntää pari taskua teatterilla, että me päästään kohdevalojen ohjaushuoneeseen. Sen jälkeen me voidaan sammuttaa turvajärjestelmät painokoneen lähellä. Me tarvitaan Murrayn lihaksia tuhoamaan ulkopuolen hälytystorvet. Me ei haluta vartijoita sotkemaan ison keikan kuvioita. Itsestäänselvyys. Ja lopuksi meidän pitää pudottaa tää peilipallo diskoteekissa. Uskokaa, kaikki kuuluu suunnitelmaan.
Uskotaan. Bentley on se aivot. Tässä ei näy, että keillä kaikilla on tehtäviä. Vieläkään Bentleyllä ei saa pelata. Mä odotan meritehtän ensin. Se on tuolla. Aha, ohjain pukittaa taas. Ei se haittaa, koska we are going for it. Möri ei pelkää mitään taskulamppu-tyyppejä. Möri ryntää päin vaaroja, koska hän on iso ja paha Möri. Lempeä virtaepo. Okei, Möri. Tuo hälytystormi voisi varoittaa Dimitriä keikan aikana. Niitä on täällä kolme, ja mä haluan, että sä hoidat ne kaikki. Selvä. Tässä ei se niin sanonut. Tarvitset sitä. Tuntekaa vihani. Katsotaanko tästä. Mennään sitten. You're dead, dead and dead. Mennään täältä puolelta. I don't care. Hei, mihin kaikki taskulamppuvartijat on kadonnut taas? Onks ne taas tähän tehtävään liian OP-ta vai? No, jaa, enpä sitten tiedäkään. Näköjään kaikki näköjään tietää, että missä mä oon tällä hetkellä. Tuolla on toi. Ehin just pois tieltä. Mulla on se aina pohjassa. Ei vaaraa. Toistaiseksi. Missä se viimeinen on? Tuolla. No siellähän on taskulampuvartija. Tässä mä otan sen. En jaksa. No tässä laikakkosessa jo myös vähän OP-ta. Kolmosessa taskulampuvartijat on ihan liian helppoja. Tässä ne on ihan OP-ta. Ne osuu kaikkeen, jos niitä osuu. Siis niin. Ne aina vetää vastapalloon. Missä se nyt oli? Meni se ohi melkein. No melkein joo. Nää postit on kivoja. Ja missio on komplete. Postutaan paikalta taas mahdollisimman nopeasti. Turvatalo pitäisi olla juuri tässä vieressä. Mukavaa. Eikö hetkinen, tuolla noin. Ja näin on sitten slime-vuoro. Missä se nyt olikaan? Tuolla. Teatterivarkkaudet on kiva tehtävä. Varmaankin yksi parhaista tehtävistä. Ellei tässä ykkösjaksossa itsessään, jos operaatioita ei lasketa, niin sitten sanoisin, että ihan muutenkin. Ei kai se vaan nähnyt mua. Ei se mitään nähnyt. Because this is a stealth game. Do you remember that? Yes, all the time. Incoming. Sori, Bentley. Tuulettimilla ei voi kävellä, ne pyörii liian lujaa. Niitä voi hidastaa tällä ohjauspaneelilla, mutta sun pitää ensin kääntää monta taskua. Vartijat kantavat hauraita erikoisavaimia, jotka eivät kestä iskuja. Muista pölliä avaimet ennen kuin lyöt vartijat kanveesiin. Hiivi vartijan taakse ja tyhjennä sen taskut ympyränäppäimellä. Joo, sitä mä oon tässä koko ykkösjakson ajan käytännössä tehnyt jo. Mutta vitsi, että tää on kyllä stealthia. Iskuja ei saa ottaa. Fly ykköstä parhaimmillaan. Yes, I know. Next. Who's next? Oh, you. All right. Tää on niin stelttiä. Tää on niin parasta. Tää hiiviskelu on niin parasta. Dimitri tässä tervehti kaikkia yökerron samurain vierrettä. Sä iskää pystypäin ja ylpäänä. Täällä on kuulemme joku pesukarhu kerjäämässä vaikutuksessa. Tämä sekopäät pää, tehkää. Minä on, älkää ottako pankkeja. Antakaa sille missään käännä sitä ekstremoa.
isän kädestä, kyllä. Sitaatti by The Dimitri. Se on harmi, kun sulla on kolmosessa sinällänsä, kun mä muistan, niin näitä ihan niinku varastustehtäviä itsessään, niin ei ollut edes paljon. Niinku tosi vähän. Siis en mä edes muista. Nelosjaksossa oli niinku tyyli yksi semmonen, missä piti niinku ryövätä varasta, niinku yksi avain. Se oli niinku Slain toimesta. Tässä on käytännössä joka ikisessä jaksossa on ainakin yksi tämmönen tehtävä mun mielestä. On siinä kyllä väsynyt vartija. Kattoo vaan tommoista lumisaa, että... Mitäpäs sitten nyt pomppasin vaan tästä näin ja... Noin. Ääniefektit. Ai! Oi! Nää on kyllä hirveitä rahareikiä nää... Mitä noi on? Onks noi jotain niinku... Mihin dupataan sätkät tai jotain? Kaipa. Mä menen tältä puolelta. Mä sammutan kohdevalojen kiväärin. Keikka suoritettu. Eiköhän se siitä. Painokonehuoneen suojaukset on sammutettu. Pakko toistaa toi joka kerta, kun toi on niin hyvä hymni. Tyttytytytty. Aha, mun pitää itse mennä takas turmatalolle. Ei siinä mitään, kelaalais vähän. Hei Sly! Sä voit tyhjentää yökerhon vartijoiden taskut. Etsi vartijoita, joiden takataskussa kiiltelee saalis. Voimme pantata arvoesineet täällä turvatalossa. Sekin vaihe otettiin Sly kolmosessa pois. Kun nyt mennään... Mitä? Oliko Sly vielä jotain tehtäviä? En mä edes muistanut. Kohtaaminen kuunnelossa. Ai niin, tää oli tää ekstra tehtävä. Kun Niila, the plot twist Niila tulee ja sitä pitää jahdata ja se kulkee tosi kovaa, tai siis se näyttää kulkevan tosi kovaa, joskus hitaasti, joskus kovaa. Se on vähän hämärä tyyppi, kaikin puolia. Liikkumatta, Cooper. Konstaapeli Niila, toinen poliisinainen mun jäljillä. Hei, mä johdatin sut tänne. Se Claw Gang -lipsahdus oli siis vinkki. Miksi sä autat mua? En ole yhtä mustavalkoinen kuin Karmeliita. Mä tiedän, mitä harmia noista Clockwork-osista voi olla. Enkä halua, että ne joutuvat Claw Gangin kynsiin. Entä sitten? Tarvitaanko varkaan pidättämisen toinen varas? Jotain sellaista. Mutta jotta mä voisin luottaa suhun tässä jutussa, mun pitää tietää, että sä pysyt perässä. Kirjaimellisesti. Kirjaimellisesti? Älä jää jälkeen. Kuinka monta näitä oli tuossa... Sly kolmosessa taisi olla muistaakseni... Oliko se nytten... Ai jaa, okei... Niin, se alkaa mätkiä vasta vitosjaksossa. Ai niin, mä en muistanutkaan. Joo. Sorry, tuli ekaa kertaa keikka epäonnistui. Niin, Sly kolmosessa oli ykkösjaksossa ja sitten oli tossa... Vitosjaksossa oli semmonen jahtaamis... Juttu. Mä eihin sua ennen. Sä et maha mitään. Se oikein työntää mua. Ehkä sä tykkää siitä. Hihihihihihi. Joo, pasko vaan kaikki mitä sun tiellä on. Se on järkevää. No en mä nyt kyllä ihan tota putkea ajatellut tavoitella. Ja sit se karkaa multa jo. Ehkä se mätkiminen oli niinku ihan semmonen niinku refleksi. Koska... Vaan... Tuli semmonen fiilis tässä, koska kun on pelannut tän peli, että mun on vaan pakko hakata toi äänemä. Toi nyt kiertää ihan tommosta turhaa kehää, kyllä mä tiedän minne sä oot menossa.
Okei, taitaa olla ohi. Pärjäsit hyvin, Sly. Eiköhän me tulla toimeen. Hauska, että kelpaa. Minähän en voi tunkeutua Dimitrin yökerhoon ilman etsintälupaa, mutta mulla on sattumalta takaoven avain, sattumalta. Jota sun kaltaisesi henkilö voi sattumalta. Me totisesti tullaan juttuun keskenämme. Hei, jos on yleensä joku plot hole, niin meinaisko se mun mielestä vähän niinku plot twistiä? Bentley oikein innokkaana. Exhilarating sanoisin. Mulla on aina tapani jostain syystä pidättää oikein hengitystä, kun mä ryöstän näitä jätkiä, kun se on vaan niin semmoista hiiviskelyn omaista. Paras aspekti tästä pelistä, että tarviko sitä nyt enempää sanoa, oi siellä vielä. Okei, Bentley, sulla on ollut kyllä kamat niskas koko ajan ja mä tiedän se, mutta siis, niin, joo. Ja näin pelaamme Bentillä. Ja kaipa sitä on turha sanoa mun mielestä, mutta myös tämä Bentin hiiviskeluanimaatio näyttää myös aivan loistavalta. Siis kattokaa nyt, siis tää on ihan huikeeta. Slapstick-komediaa. Ai että, miten syöttikin oikeestaan. Mutta harmi vaan, että Sly kolmosessa se ei enää ollut mahdollista. Mennään sitten tänne aamulle ja mitä. Okei. Okay. I've got nothing. Bentley got nothing except bombs. Jaha, tää on taas puhdistettu taskulampuvartijoita, koska siis, no, Bentleyhän nyt lähtökohtaisesti sillä ei pelannut vielä yhtään, niin mitäs siinä sitten tuhlaamaan aikaa niihin mahdollisesti sekaantumaan, sitä kautta kuolemaan tai muuta vastaavaa. Helpotus on kaiken A ja O. Yes, I know. Pudota bombi kolmion näppäimellä ja lähde pois ennen kuin se räjähtää. Tää on kaikista, varmaan kaikista paras soundtrack tässä koko pelissä melkeinpä. Hei Bentley, miten sä pärjät siellä kentällä? Hyvin, ei hätää. Joo, mä oon pommittanut kaikki tuo diskopallon tukipilarit. Mä voin häipyä täältä. Miksi pudotat diskopallon? Tärähdys ravistaa yökerhon riikinkukkokyltin irti. Hei, mä en nyt voi puhua, täytyy pysyä liikkeessä, pidä huolta. Toi olisi semmonen ammattifeidaaminen, voisi jopa sanoa. Kolme pommia siis vaaditaan. Okei. Okay. Let's do this shice. Se. Meneekö mä joku ohi? Näköjään. Se Sly 3:n spesiaalivideo on kyllä paras. Kyllä te tiedätte mitä mä tarkoitan. Missä se nyt oli? Tossa noin. And mission on complete. Tästä tulee hullu pamahdus. Oh! Terminated. Au, Bentley. Se tuntui täällä turvapaikassa asti. Ja sä olit oikeassa. Puolet riikinkukkokyltin puuteista lensi irti. Se tuntui mun ohjaimessakin kanssa. Ja viimeinen diaesitys Pariisista. Okei, kamut! Palikat on paikoillaan! Aika toteuttaa iso keikka! Ensin Murray auttaa mua murtautumaan vesitorniin! Sieltä mä pystyn sammuttamaan aukion lähteen! Dimitri lähettää varmana korjaajan paikalle! Sly! Sitten sä näpistät huoltoauton avaimet siltä häiskältä ja annatte mulle ja Murraylle! Me varastetaan rekka, kun sä kiipeät työkerhon riikinkukkokyltille! Kun sä olet asemissa, Murray ampuu auton vinssin sulle ja me vedetään se kyltti alas. Jos mun laskuni pitävät kutinsa,
Se repii aukon painokone huoneeseen. Sly painuu sisään, vie Clockworkin pyrstösulat ja me otetaan livohkat. Selvä. Kapteeni käskee ja Bentleyllä on aina nämä operaatiot muistaakseni. Melkein aina, paitsi vitosjaksossa, niin Bentleyn tehtäviä nämä operaatiot. Ja tässä musiikki. Tämä musiikki on ihan parasta. It's this easy, you know. Tätäkään ei ollut Sly kolmosessa tyyliin ihan kerran. Tää pitää täsmätä. Täsmälleen tohon noin. Ja toimii. Sun pitää räjäyttää tie auki. Yes, I know. Ihan niinku tohon eteen. Muuten se kimmahtaa johonkin sinne tänne. Pukasko toi vai jotain? Täytyy keskittyä. Mitä venttiilejä mä käännän, jotta paine saadaan ohjatuksi pois torilta? Kaikkia kerran. Säästääksesi veden virtausta, mun pitää painaa ympyrä näppäintä. Onnistui! Mä en tiedä, mun mielestä aina kun mä oon painanut jotain enemmän kuin kerran, niin mä oon sössinyt sen aina ihan täysin sitä kautta. Se on poissa. Ne on jo lähettämässä huoltomiestä korjaamaan sitä. Pölli huomaamatta avaimet hänen huoltoautonsa. Mä pöllin kyllä jotain muutakin. Jos olisi hiljainen siivous, niin tää olisi niinku käytännössä exploit taas, mutta tarinamuotoinen tarina, niin tarinoidessa tässä nyt on sitten ihan turha lähteä tarinoimaan sen enempää, kuin että minähän kolkkaan teet kaikki ne päivinä. Oh shit, no niin. Tässä mä tyrmään se. Joo. Oho, siltä kuluu paitaa ihan törkeästi. Tuus nyt tänne. Noniin, sit mä pakenen paikalta. Mees nyt sinne yövartijan perään. Mä tiedän, sä meet sinne. Sulla on semmonen käsky sun ohjelmoinnissa. Mitäs tänne lähit kävelee? Ihme jätkä. Ei mun tarvii edes niinku fatalisoittaa sua, koska sä nähtävästi lähdit sen jätkän perästä. Tässä on kai joku aikaraja, että se pitäis niinku ehtii sinne yökerralle. Mitä se ehtii sinne, kun siellä on portit kiinni? Tai. Aha. Okei, palaa nyt lähteelle ja tee vaihto. Tuleeko joku hullu heittämisefekti tän jälkeen? Jätkä tulos. Ei, mä oon täs näin. Hyvä suunnitelma. Painutaan huoltoautolle. Se oli täällä näin, joo. Noni. On tää kyllä hullu operaatio. Kaikki kolme mukana. Ja messissä. Sä oot meidän tiellä. Die. Mä ajan. Mä tunnen vaihteiston. Mun täytyy päästä asemaan yökerhon riikinkukkokilven päälle vaihetta kolme varten. Niin joo. Kohta tulee animaatiota. Ei voi pysäyttää. Miten ne mahtu tonne sisään? Miten Möri mahtu tonne? Muistaa, kun Sly ykkösessä, niin aina niissä autoajotehtävissä, niin se Mörin pää vaan niinku pullotti ulos sieltä. Tai vähän ylemmäs, okei. Koukku kiinni, vetäkää! Sly, vartijat huomas meidät! Suojaa autoa! Hei, sinä siinä. Lähde. Sä oot liian kaukana. Ei toi auta. Sielläkö näitä tulee? Sun autolla tommonen niinku power-mittari. Noita power-mittareita tollasena ei kyllä enää Sly kolmosessa ollu. Harmittavaa, kun näillä suurimmalla osalla arvoesineitä. Ikinä saa niitä. Joo, mä otan sut kyllä... Hei. Noniin. Taas se tyrmäyssyöksy sotkee ihan kaiken. Ai se on nyt näköjään lykkösessä niinku pakollisena. Voi voi.
Sly 2:n bronssitrofit. Majesteettinen painovoima ja hitaus! Tosi syvällistä, Bentley. Okei, hyppää sisään! Tartu klokkeen! Sitä ennen kuitenkin on Dimitrin boss battle, mikä on varmaankin yksi helpoimmista Sly 2:sta, mutta kyllä siinä nyt jotain on sentään sisältönä. Niin, ja myöskin se, että tällähän pääsee sinne sun tänne tässä tasossa itsessään. Mutta mehiläiset rauhaveli. Kuuntele, Dimitri. Sulla ei ole aavistustakaan, mistä tässä on kyse. Sulta menee enemmän kuin talo. Hei, veli! Mä näin, että sä oot kova tyyppi. Sulla on makua, tyyliä, näkemystä, elämästä nautiskin. Niin kuin mä. Kyllä kai me päästään yhteisymmärrykseen, vai mitä? Meillä synkaiksi jee! Kato! Näet sä nää rahat? Pidät sä rahasta? Ota niin paljon kuin haluat. Hei, kauppoja. Sut ja loput Klo-gängistä pitää pysyä. Dimitri on vaan paras. Ei koskaan enää saa nähdä päivänvaloa. Anna pyrstösulat mulle ja me voidaan... Meistä sulista sä puhut, veli? Eikö sulla ole visioita? Tikkaat sä mitä mä sanon? Luulet sä, että sulla on juisia? Älä ole pyrstövainen kutisoista asioista. Luulet sä voivas heilauttaa mailaa? Me voitais loistaa yhdessä. Mulla ei ole aavistustakaan, mitä sä puhut. Ja pukusi on syvältä. Oh! Oh! Burn! Nonni, täällä ollaan. Sitten tonne ylös pääsi. Okei, nyt mä lopetan sen etsimisen ja mä hoitelen tän jätkään. Anna palaa. Jaa, you got nothing. Mä en osu siihen millään. Ja vielä yksi ja sä oot valmis. Miten se osu siihen vielä, vaikka se animaatio siitä, että se nousee ylös, niin... Tämä on ainutlaatuista. Sitten lähtee jotain helttejä. Aha, se on kone. Menpäs tänne. Vetää ohi! On se hyvä. Tää taas olla tässä jo pikkuhiljaa. Ja aina pari iskua. Näin. Operaatio suoritettu. Ota Clockworkin sulat ja mun väärennysoperaatio. Se on kaikki mennyttä. Mä teen sulle palveluksen. Minkälainen varas painaa rahaa? Se on kunniatonta. Senkin! Sekopä! Kukas se nyt sitten olikaan, niin... Yllättävän iso. Ja sitten videoidaan. Me oltiin tehty se. Clockworkin pyrstösulat oli meidän. Ja Dimitrin rahapäärennysoperaatio oli tuhona. Karmelitan ilmestyminen paikalle teki poistumisestani hieman hankala. Ei tää ollut eka kerta. Turhautumisensa Dimitri sulki yökerhon ja heitti väärentäjän telkien taakse. Me jengin kanssa lähdettiin viikoksi Monakoon. Bentley halusi kokeilla uutta kortinlaskukaavaansa, ja minä arvelin, että porukka oli ansainnut kunnon loman. Tosta oli otettu jotain pois tosta animaatiosta, mitä mä muistan, jos se olisi ollut tossa Pleikka kakkosella. Oli otettu. Se, kun se heittää sen kortin pöytään, ja sit Möri ihmettelee sitä. Ihan varmaan oli otettu pois. Päätetään video erikoisvideolla. Eikö siis niin, se tulee ihan kohta. 4 näppiä odotellessa. Tuus nyt topee. Hei, extra video. 1.15 meni. No, jos olisi ottanut kaikki arvoesineet ja muut hömpötykset pois, sen olisi varmaan saanut siihen
vähän alta 50 minuutin hoidettua. No jaa, mitä mä nyt olin lukenut, niin täällä pitäisi olla se neljästä painaa, kun on vetänyt ykkösjakson, niin joku video täällä jossain, mutta eipä ole näkynyt kuin neljänäppäintä odotellessa, niin ei ole tullut mitään. Mä kyllä muistan, että mä oon tasan kerran saanut se itse esille jossain PS2-sillä, mutta jos ei sitä näy, niin tää oli tässä tältä erää. Ykkösjakso hoidettu kokonaisuudessaan, kaikki paikat kaluttu niin hyvin kuin mahdollista. Se oli siinä. Nyt se tuli, jes! Eli tosta videosta oli otettu tää päävalikon lähtö, kuopat ja kaikkea hauskaa. Niin muuten, vois vielä sanoa tästä niin, toihan oli siis sen Sly ykkösen katsiinien tekijöiden tekemä, toi animaatio, pikkuleffa itsessään. Kyllä se näki tosta. Kakkosessa ja kolmosessa se on aika lailla sama, mutta ykkösessä ja nelosessa se on vähän erilainen. Ja myös keskenään erilainen. Ja mun mielestä ne on kaikki aika hyviä. Itsessään niinku nelosessa ne on kaikista toimivammat, ne on kaikista sujuvammat, ne on eniten elokuvamaisen näköiset. Mutta näissä ykkösessä, kakkosessa ja kolmosessa on tarkoitettu olemaan just semmonen sarjakuvamaisempi, että siinä on vähän vähemmän liikkuvaa kuvaa itsessään. Ja se on just sitä, mistä Sly lähtökohtaisesti on niinku peräisin, eli Cell Shaded Video Game. Ja mullehan se on aina just semmonen näissä Cell Shaded Video Game. Mä ymmärrän sen, että miksi mä tykkään näistä niin paljon on syy siinä, että mä itsekin keräillyt kaikennäköisiä sarjakuvia, ja kun nämä sarjakuvat on siinä tehty, niin mun on helppo samaistua näihin vielä paljon enemmän, ja niin, mulla oli se Akuankka-keräily, sarjakuvakeräily tuossa monta vuotta. Joten tämmöset kunnioittavat jälkisanat tähän ensimmäiseen Sly 2-videoon kokonaisuudessaan, ja nyt se todellakin loppasi.